Meillä on perinteisesti kaksi tavallaan juhlaa, kesäjuhla ja syysjuhla. Kesäjuhla kesäkuun alussa ja syysjuhla sitten syyskauden lopussa ja sitten meillä muutamana vuonna on ollut viikon retriitti tuossa heinä-elokuun vaihteessa. Joo. Ja sitten tietysti näitä tiloja voidaan käyttää erilaisiin juhlatilaisuuksiin. Miten koet, että ihmiset täällä viihtyvät? No kyllä, en ole koskaan saanut muuta kuin positiivista palautetta. Näissä minun tilaisuuksissa tai meidän yhdistyksen järjestämissä tilaisuuksissa, niin siellä koko ajan niin kuin teemana on ihmeiden oppikurssi ja ihmeiden oppikurssin mukainen ajattelutapa, että miten asiat tulisi ymmärtää, mitkä täällä niin sanotusti ilmenevät. Joo. Täällä tunnettuna hahmona aiemmin vaikuttanut Lea Tikkala on lähtenyt tästä kuviosta pois, mutta päätit jatkaa toimintaa. Ja millaisena koet tämän asian, että toiminta jatkuu nyt vähän muuttuneena? Joo, toiminta jatkuu muuttuneena ja kun mulle tulee aina silloin tällöin intuitioita, niin minähän meinasin ensiksi luopua tästä paikasta, mutta sitten tuli intuitio, jonka mä koin, että ei se ollut minusta, koska mä olin jo tehnyt tavallaan päätöksen luopua. Niin tuli intuitio, että ei sota yhtä miestä kaipaa. Se on pohjalainen sanontatapa. Miten kansainvälisyys näkyy täällä sinun mielestäsi? No sillä tavalla tietysti, kun täällä toiminta on suomenkielistä valtaosaltaan, niin täällä on niin kuin suomalaisia. Mutta onhan täällä myöskin maailmanlaajuisesti tunnettu ihmeiden oppikurssiopettaja David Hoffmeister, muistaakseni vieraillut 4 kertaa ja yksi näistä kerroista hän piti viikon retriitin täällä. Joo, eli kyllä täällä kaikki kansalaisuudet on tervetulleita. Kyllä joo, ja niin kuin hänen retriitissään esimerkiksi yksi henkilö oli Australiasta. Joo, että se on tärkeää monelle näinä päivinä, että kansalaisuudet on kaikki tervetulleita. Joo, ja sitten hänen mukanaan on aina joku 3-4 henkilöä, jotka sitten jotkut ovat Euroopasta ja jotkut sitten ovat sieltä USA:n puolelta.